Huomenta. Pellolla ollaan, katsotaan. Löytyykö täältä jotain ihmeellistä vai ei? Kupi on vaan tuulinen keli. Alumiiniroskaa vai mitä? Mikä liian pellinpalainen? ID näyttää vähän korkille, mutta toisaalta kuulostaa paremmalle. Mutta korkkihan se oli, repäisykorkki, sen takia vähän eri kuulunen. Joo, on aika vilakka keli, kun nollaa meni tuo ja tuulee aika rapsakasti. Niin. Vähän niinku semmoista takatalvea, vaikka toki eihän tää nyt vielä ihan täysin kesäaika on muutenkaan. Kuopas oli. No. Aika hyvä kuuloinen signaali. Mikäs? Katos. Tämähän on tällainen vanhanmallinen korta, siis tuo neulakota. No ne uudemmat, niin ne on semmosia vähän leveämpiä, sellaisen joskus löytänyt. Se jopa saa itse pitääkin. Noniin. Jotain hyvää sentään löytyi täältäkin. Sitä pitää ottaa nyt ainakin nuo tiedot ylös. Ne kohtalaisen syvälläkin tulee. Toki tietysti kynnethän sitä muokkaa aina, mutta noin. Pitääkin tätä kohtaa tästä tutkia vähän tarkempaa. Siinä se oikeastaan näkyy, suhdeluku. Jos ajattelee, että tossa on tuokin voi olla, että se on ihan valjaa osa, mutta jos on yksi hyvä löytö, siinä näkyy todellisuus, että paljon sitä roinaa pitää sieltä ronkkia ylös. No raudat nyt ei toki tietysti ne vois välttää sieltä, mutta alumiini, roskaa aivan tolkuttomasti. Mutta kyllä tietysti silti aina nämä yksittäiset vähän paremmat löydöt, niin vähän palkitsee sitä. Mutta työtä tää vaatii.